Moikka! Minä oon Seija ja kuvaan tätä neule-aiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään tämä jakso on oikeasti kuvattu viikonloppuna Knitting Public-päivänä 8. kesäkuuta. Mutta tämä alkuhöpötys tulee tässä nyt kuvattuna tiistaina 11. kesäkuuta. Tässä on ollut monenlaista härdelliä ja hälinää. Kuvaan pihalla, meidän patiolla. Ukkospilvet kiertää tässä ympärillä. Lämmintä ei ole kuin ehkä joku 16 astetta. Mutta ne mitä kerron tuolla olevan vähän ajan päästä käsitöinä, niin ne on olemassa edelleenkin. Mutta halusin tulla vaan sanomaan teille moi, koska en ole saanut sitä YouTubeen sitä jaksoa, minkä kuvasin. Lauantaina olin Kapiokirstun 20-vuotissynttäreillä tuolla Tervakoskella ja siellä viettämässä Knit in Public-päivää. Äsken tulin meidän Hämeenlinnan neulomanian tapaamisesta Marin kahvilasta. Ja hei, mutta en mä nyt höpötä näitä. Tervetuloa hetkeksi Heimolaan. Kuvaan teille pienen jakson ja samalla poimin täältä silmukoita, kun enhän mä muistanut, että käsityö, minkä mä otin tähän käteeni, onkin semmonen, että mun pitäisi keriä tähän lankaa, jotta mä saisin jatkettua tätä. Mutta mä näytän tän teille keskeneräisissä. Mut hei, tänään 3 valmista käsityötä ja 1 keskeneräinen, minkä mä näytän teille tässä. Sitten tällä kertaa vähän pohdintaa, että ottaisinko puikoille tämän vai tämän langan. Nyt kun mä kuvaan, niin on aamupäivä, kello tulee kohta 11. Mä lähden siis tässä puolen päivän pintaan, yritän olla jo Tervakoskella neulomassa. Nyt en muista järjestystä, missä järjestyksessä mun valmistuneet on tulleet. Paitsi sen, että tuo, joka on tuolla selän takana, niin se on näistä 3 valmistunut viimeiseksi, niin jätetään se odottamaan sitä. Kiitos hurjasti kaikesta palautteesta muuten, mitä tuli viime jaksoon. Mä en ole nyt ihan varma, laitanko tähän ulkomaankielisiä tekstityksiä, mutta sen suomenkielisen tekstityksen laitan, vaikka onkin saanut palautetta siitä, että mun huulilta on hyvä lukea. Mutta jos siellä on joku, joka ei kuule, niin voi olla helpompi myös lukea se teksti siitä. Mutta lähdetään liikkeelle mun kukintolapasista. Näistä kerroinkin teille, että on puikoilla kukintolapaset, jonka ohje oli yhteisneulontana Lankastudio Suovillan Instagramissa ja Facebookissa. Tältä näyttää mun kukintolapaset, jotka äsken kävi tuolla maassakin ja on keränneet vähän sammalta ja havuja. Mulla oli lankana tässä ihan tää ohjeen mukainen Lankastudio Suovillan riite, 100% suomenlampaan villa. Tässä on 100 grammassa 270 metriä lankaa. Ja tää mun väri oli morsinko, eli tää on ulkotulella morsinko kasvilla värjätty lanka. Mä jänskäsin sitä, että riittääkö se lanka, koska mähän olin tehnyt jo 1 lapaset aikaisemmin siitä samasta vyyhdistä. Ja mä otin minikerästä, mikä mulla oli, niin samaa lankaa, mutta eri värjäyserää näihin resoreihin. Mä myös tein resorit tämmöisenä lyhyenä, kun ne olisi voinut myös tehdä ohjeen mukaan taitettuna. Resori on 1 oikein, 1 nurin resori
Ja sitten tässä on tosi hyvin istuva kiilapeukalo. Ja mulla jäi siltikin vielä lankaa ihan reilusti raitoja varten johonkin tai kuvioon varten johonkin muuhun neuleeseen. Mulla oli puikot 2 puolikkaat ja mä tästä vierestä lunttaan. Ja mulla meni 49 grammaa tähän lankaan. Näistä tuli mun pieneen naisen käteen oikein sopivat lapaset. Sitten se toinen asia, minkä esittelin teille viimeksi kerällä, että on aloittamassa. Mulla oli tässä lankana Jalovillan Ensio, eli 100% Suomen alkuperäisrotujen Karitsan villalankaa. Ja neuloin tämän huivin 4 puikoilla. Tässähän on 3–4 puikkosuositus, mutta ajattelin, että jos teen seuraavan huivin, niin otan ehkä puikoksi vähän isomman puikon. Tulee entistä pehmeämpi tästä huivista silloin. Ja tämähän oli Paula Pereiran ohje Rävelrystä ostettavissa, ja tästä meni Brasilian tulvauhrien hyväksi rahaa. Ja huivin nimi, ohjeen nimi on Biella. Tämmönen kolmion mallinen. Aloitetaan toisesta päädystä, lisätään silmukoita ja tähän keskelle tulee lyhennettyjä kerroksia. En ole koskaan ennen tehnyt niin, että olisin tässä kohtaa tehnyt lyhennettyjä kerroksia, ja se toimi tosi hyvin. Sen lisäksi sitten tässä on 2 silmukan I-cord reunoissa. Ja tässä mulla oli tosiaan toi Ensio lankana, ja olin kerinyt sen 1 vyyhdin ja laskin, että se riittää. Ja niinhän siinä kävi, että se riitti. Sitä lankaa meni siis mulla tähän 102 grammaa ja siitä jäi vielä nöttönen. Eli tässä oli runsaasti metrejä tässä vyyhdissä. Mä oon tän Jalovillalta tilannut erästä testineuletta varten, mutta sitten kävi postin kanssa onnettomuuksia ja tää tuleminen kesti vähän kauan. Ja sitten mä tein sen testineuleen toisella langalla ja sit mulla on tätä 2 vyyhtiä tässä luumun värissä ja sit 2 muun väristä vyyhtiä. Täällä on nyt sen verran viileä tuuli, että mä voisin jättää tän ihan harteille. Tää on ollut semmonen huivi, että mä oon miettinyt, että tää voisi myöskin olla hellepäivänä autossa matkassa ajatuksella, että ilmastointi puhaltaa hartioihin, niin ei kolottaisi ihan niin paljon hartioita sitten. Tähän laitan viereen muutamia kuvia, mitä olen ottanut hellepäivänä sinisen mekon kanssa tästä. En ole varma, jääkö tämä huivi itselle vai meneekö tämä lahjalaatikkoon odottamaan. No sitten mulla on valmiina tuolla myös tuo takana näkyvä Sulo-teepaita neule. Sulo-teepaidasta on menossa yhteisneulonta. Ohje on ostettavissa Boutique Frillasta tarvikepaketteina ja muistaakseni myös ihan ohjeenakin. Mä tilasin sen tarvikepakettina, mutta posti oli niin hidas mun mielestä, että mä otinkin puikoille lankaa, jota löytyi kotoa. Mun lanka on tässä tämmönen, kun mun pitää luntata. Lövegarn Soft Pommel 8/4 ja se väri on petrooli. Eli aivan tämmönen petroolin vihreä sininen. Se lanka, mitä mä tilasin sieltä, oli eri lanka, mutta mä näytän sen langan sit, kun mä teen jotain muuta siitä. Mutta mä halusin tosiaan saada tän heti ostettuani ohjeen niin puikoille, ja mä löysin mun jemmasta tämmöstä neuleystävän Monikalta mulle kotiutunutta ihanaa 100% puuvillalankaa.
Tämä pusero on ollut jo käytössä useampana työpäivänä mulla. Ja se ehkä tästä myös jo vähän näkyy. En ole pessyt tätä ollenkaan. Mutta tosiaan tämä suloteepaita aloitetaan täältä ylhäältä. Raklan hihat. Tämä lanka myydään 50 gramman kerissä. Mä en ole merkinnyt tohon, minkä verran siinä kerässä on lankaa nyt sit itselleni kuitenkaan. Mutta mä neuloin niin, että mä neuloin hihojen erottamisen jälkeen kerän loppuun ja sen jälkeen mä neuloin pääntiehen tämän I-cord-reunuksen ja neuloin myös hihat. Sitten neuloin tämän kauniin pitsin loppuun. Boutique Frillan paketissa tuli tämmönen ihana mun värinen handmade-merkki ja senhän mä laitoin sitten tähän mukaan. Mulla meni tähän lankaa 227 grammaa. Mä tein ihan himpun verran pidemmän kuin ohjeen mukaan oisin tehnyt. Tai ohjeessa sanotaan, että neulon niin kauan kunnes tai kun on mieluinen pituus. Ja tästä tuli ihan semmonen yksi luottopaita. Nyt on aika monella YouTube-kanavalla esitelty kesäneuleita, mitä on vuosien aikana neulottu. Ja mulla alkaa ensi viikolla tai viikon päästä kesäloma. Saattaa olla, että mäkin jotain teille esittelen. Niin kuin näette, mä oon lyhythiaisessa mekossa täällä. Mun valohoitoni on tuonut tuloksia. Mä pystyn aurinkovoiteen kanssa olemaan ulkona auringossa. Myös lyhythiaisen paidan kanssa, mitä ei ole 6 kesään tapahtunut. Jotenka saattaapa olla, että mulla tulee kanssa lyhythiaiset paidat käyttöön paljon enemmän. Tähän astihan mun lyhythiaisten käyttö on ollut sitä, että mulla on ollut tässä joku pitkähihanen tai sitten noi aurinkosuojahihat. Ja sitten mä oon sisätiloissa voinut olla lyhythiasissa. Mut nyt ehkä ulkonakin sitten. Mutta tässä oli mun valmiit käsityöt tällä kertaa. Ja mulla on kesken Arabia 150 vuotta peitto ja siitä on tullut kyselyitä. Mä esittelen teille sitä varmaan sitten kun mä oon lomalla. Mulla puuttuu siitä tällä hetkellä 16, 17, 18 lappua ja reunus. Ja no, mä näytän sitten sitä. Mä toivon, että se on valmiina siellä heinäkuun puolivälissä, kun mä sitä tarvitsen. Mutta se, mitä mä äsken tuossa vahingossa aloittelin ja ajattelin neuloa tässä samalla, niin se neule on tässä. Mun elämäni ensimmäinen lentoneulepaita. Mä aloitin tämän lentolove yhteisneulonnan aikana, mutta laitoin varmaan yhden kameran muistikorttia, ei ollut kukaan tyhjentänyt, eli minä itse siis. Ja se tuli täyteen, mutta aloitetaan alusta tämän lentolove-neuleen kanssa, tai lentoneuleen. Eli Jonna Helinin neule on mulla ensimmäinen lentopaita puikoilla. Ja mulla on tässä lankana Malaprikon Meshitta värissä Becasso. Tämmönen tosi kaunis sininen. Ja sillä on kaverina Ilunhandun Bumblebeetä. Eli tämähän on silkki mohair, silkki, 72% mohairia ja 28% silkkiä. Ja 50 gramman vyyhdeissä on tää. Ja Malapriko on taas perulainen Superwash Merinon lanka. Täällä on käynyt kanssa niin, että mulla on siis lanka loppunut täällä molemmista.
että silkkimohairi on täällä 2 metriä jäljellä ja mesittaa on tämän verran. Ja nyt pitäisi keriä, jotta mä pääsisin jatkaan tätä. Mä en vielä tiedä, teenkö pitkät hihat, lyhyet hihat vai mitä tämän kanssa, mutta katsotaan. Se on semmonen helppo mukaan otettava neule mulle. Sitten mulla on mietinnässä yksi neule. Jyväskylän neulefestarit lähenee ja on sinne itsekin lähdössä. Ja on joka vuosi, kun festarit on ollut, niin neulonut festarihuivin. Mä ensin ajattelin, että en mä nyt tänä vuonna sitä Serene-huivia rupea neulomaan, mutta mä kävinkin mun lankavarastooni vähän läpi. Ja mulle sieltä pumpsahti muutamat langat esiin. Serene-huivi on siis Titityyn Tiina Huhtaniemen ohje. Ja siihen tarvitaan 2 eri väristä lankaa. Mä ajattelin, että mun päävärilankani voisi olla tämmönen West Yorkshire Spinnersin Exquisite 4 ply. Eli tää on lanka, joka on tehty Yorkshiressa. Ja tässä on 400 metriä 100 grammalla. Ja tässä on 80% Falklandin villaa ja 20% mulberisilkkiä. Mulla on tätä 2 vyyhtiä. Ja mä olen tän ostanut Novitan verkkokaupasta. Novita tekee yhteistyötä tämän West Yorkshire Spinnersin kanssa. Ja tää olisi mun se väri, pohjaväri siihen huiviin. Tai se, mitä tarvitaan enemmän. Ja sit mä mietin, että mitä mä laitan siihen kaveriksi. Mulla on ajatuksissa 2 vaihtoehtoa. Ja toinen on Lucky Omen Jans Jennin merinosukkalanka. Eli tässä on 75% merinoa ja 25% nailonia. Ja tämän värin nimi on Blue Multi. Tää näyttäisi tällaiselta. Ja nyt mä aukasen tämän vyyhdin. Mä näytän teille, miten ihana tää on. Eli tässä on sinistä enemmän tossa selkeästi, mutta sitten täällä tulee tämmöiset sateenkaaren värit. Tää on mulla yksi ajatuksena, koska en mä raski tästä sukkia kuitenkaan tehdä. Ja jälleen kerran sanon sen, minkä olen varmaan 7 vuotta näissä videoissa sanonut, että mä olen enemmän villasukka, ihan villavilla sukka-ihminen kuin merinovilla sukka-ihminen. Mun mielestä toi sopisi kuitenkin kokonaisuutena tämän kanssa aika ihanasti. Ja nyt kun mä katson sitä tässä ruudulta, niin se on ehkä se mun valinta. Sitten mulla on toinen vaihtoehto tämmönen. Tää on Wetterhoffilta ostettu huivilangaksi. Mulla on tätä 2 kerää. Tää on Laines du Nordin Paint Gradient Sock, eli sukkalanka tääkin. Tässä on 25% nailonia ja sama juttu 75% merinovillaa. Joo, nää ei erotu tarpeeksi. Mä tarvitsin siis teidät sinne mun kaveriksi pohtimaan tätä. Näistä lähtee siis mun Serene-huivini tulemaan. Mut tämmönen hetki tässä tänään käen Kukunnassa naapurin pihatöiden tai peltotöiden lomassa, toisen naapurin puutöiden lomassa ja tässä valtavassa linnunlaulussa. Mulla on yksi asia, minkä mä haluan näyttää. Ensinnäkin se asustaa tämmöisessä projektipussissa. Tän mä oon ommellut itse tämän kevään tai kesän aikana ja tää ohje löytyy tosta jostakin taitolehdestä, jonka numeroa en muista, mutta tää löytyy myös sieltä taitolehden nettisivuilta. Tää on tämmöisestä vahvasta puuvillakankaasta ommeltu ja tässä on tämmöiset vetonarut, millä
mitkä on vinonauhasta ommellut. Ja tässä ulkopuolella on useampi tasku. Sisällä ei ole taskuja ja joku sanoisi, että onpa rumasti ommeltu. Mulle tää on riittävä. Täällä on tämmönen silitettävä vahva liimakangas. Mutta mulla on täällä myös käsityö. Mä pohdin tuossa aikaisemmalla videolla, että minkä lankakaverin mä otan tälle West Yorkshire Spinnersin Exquisite 4-plylle. Ja mä päädyin siihen Lucky Omen Jans Jennin lankaan. Ja mä näytän festarihuivia, Jyväskylän neulefestarihuivia olen tämän verran neulonut. Siellä on nyt muutamia virhekerroksia tullut, koska tää on ollut mun seurusteluneule. Aloitin tän siellä Tervakosken Knitting Public-päivässä. Älkää aloittako rikotulla tuplapatentilla olevaa huivia, jos olette jossain isommassa porukassa, koska ellette ole siinä jo ihan mestareita. Mä neulon ensimmäistä kertaa rikottua patenttia ja mulla on täällä muutamat virhekerrokset, mutta mä ehkä annan niiden jäädä tänne muistuttamaan, että näin voi käydä. Ja se on käsityön merkki siellä. Hei, kiitos kun olit tämmöisen sekavan jakson seurana. Mä koitan petrata vähän. Mulla alkaa loma tosiaan maanantaina ja katsotaan minkälaisia jaksoja mä saan tehdyksi siinä vaiheessa. Paljon on tekemistä ja touhua tässä, mitä pitäisi hoitaa. Ja aika monta loma-asiaa pitää saada ennen lomalle jäämistä kondikseen. Mut hei, mulla on hullu ajatus. Meiltä ajaa tästä kotoa 45 minuuttia Rajamäelle. Ja mä taidan tehdä niin, että mä työpäivän jälkeen huomenna huristan Jalovillan piknikille. Toivotaan hyvää säätä sinne, että me voidaan viettää huominen ilta yhdessä Lammenrannalla neulojen ja nauttien toistemme seurasta. Näillä näkymin on siis sinne lähdössä. Kiitos kun olit mun seurasta. Kiitos kaikista kommenteista ja tykkäämisistä ja ihana kun ootte siellä. Moikka!